Pelikulkemarkkinoilla kilpaillaan kiivaasti siitä, kenen LED-valoilla loistavat korvakupit näkyvät e-urheiluotteluissa ja LAN-festivaaleilla. Se, joka näkyy eniten, ei kuitenkaan välttämättä ole paras. Mutta mihin kastiin sijoittuu pelimarkkinoilla kohtalaisen tuore tulokas, mutta laatuäänen synonyymi 70 vuoden kokemuksella? Sennheiser. Kun Epos ja Sennheiser löivät hynttyynsä yhteen, syntyi brändi, joka tietää mitä pelaajat haluavat ja toisaalta miltä äänen tulee kuulostaa. Epos Sennheiser GSP-600 kuulokkeet kuuluvat Gaming Series-luokkaan, eli ne ovat tarkoitettu pääasiassa pelaajille. Pelaajille, jotka haluavat parempaa äänenlaatua kuin HyperX ja Logitechit, mutta saman helppouden ilman, että pitää kääntyä studiomonitoreiden kategoriaan. Näissä kun ei yleensä ole mikrofonia integroituna mukana. Muotoilullisesti Epos Sennheiser GSP-600 kuulokkeet ovat Transformers-henkiset, poikien mielenmaisemaa tyydyttävät teknofuturistiset kupit. En tiedä muuttuuko niistä yön aikana robotti, joka käy tyhjentämässä jääkaapista kaljat, mutta en yllättyisi, jos näin olisi. Ne ovat kooltaan massiiviset, painoaan 395 grammaa, joka eroaa kilpailijoistaan noin 100 gramman ylipainolla. Mikrofoni on tyypillinen ylhäältä alas suun eteen taitettava joiteri, joka sulkeutuu yläasennossa ja on auki äänille ala-asennossa. Suljettujen korvakuppien materiaali on jonkinlaista tahmeaa muovia. Ne eivät liu, eivätkä liioin hengitä, joten tunnin pelisession jälkeen on hyvä antaa korvien hieman tuulettua. Hikki tulee ja se on armoton, mutta toisaalta se on suljettujen kuulokkeiden ja kuulosuojanteen hinta, kankaisesta kun tulee ääni läpi. Kuulokkeiden mukana tulee pari analogijohtoa, lyhyempi 1,5-metrinen pleikkarille ja Xboxille sekä 2,5-metrinen PClle. PC-liittimessä on erikseen oma 3,5 mm plugi myös mikrofonille. Entäpä se tärkein eli ääni? Jos Epos Sennheiser GSP-600 kuulokkeet ovat transformerihtavat ulkonäöllisesti ja 100 grammaa kilpailijoitaan painavammat, niin saadaanko näille äänen puolesta sitten vastapainoa? Kyllä vain. Epos Sennheiser GSP-600 kuulokkeet ovat heittämällä parhaat langalliset pelikuulokkeet, joita olen testannut. Hintaakin sitten löytyy peräti hieman yli 200 euroa, mutta rahoilleen saa täyttä vastinetta. Senukat päihittävät aivan heittämällä kaikki tavalliset ja tyypilliset peliheadsetit, kuten Logitechit, HyperX, Blue ja SteelSeries. Myös arvioissa hyvin pärjänneet Astron Surround-kuulokkeet jäävät äänenlaadussa jälkeen. GSP-600 toistaa täydellisesti passot, diskantit ja keskiäänet. Niiden suljettu muotti takaa sen, että kaikki äänien yksityiskohdat kuullaan. Parasta on myös se, että peli- ja leffamaailmoihin voi suljettujen kuulokkeiden myötä uppoutua täysin, eikä edes lasten huuto vieressä haittaa pätkääkään. Suljetut Epos Sennheiser GSP-600 kuulokkeet ovat toistaiseksi parhaimmat langalliset peliheadsetit, joita olen arvostellut. Joten nyt voi jatkossa heittää hyvästit kaikille muille satasen paskaheadseteille ja langattomille trendimuoviromuille. Väkevistä väkevin suositus tulee näille senukoille.